Sammakko. Sammakko ylöstulon voit tehdä joko jalka kerrallaan tai molemmat jalat yhtä aikaa. Yhtä aikaa. Jalka kerrallaan. Aloita vatsallasi lattialla. Nosta käsien varassa yläkroppa ilmaan, jätä reidet lattiaan. Pidä polvet mahdollisimman koukussa, nosta paino reisille ja käveltä käsillä mahdollisimman nopeasti painojaloille. Hae tasapaino kyykyssä, nouse ylös. Jalka kerrallaan. Lähdemme vatsalta, polvet auki, varpaat yhdessä. Työnnetään paino sisäreisien kautta suoraan polkeiden päälle. Otetaan toinen jalka alle, painopiste matalalle. Voit nojata kädelläsi reiteen tasapainon löytäisesi. Toinen jalka alle, tasapaino ja kyykyn kautta ylös.